Olen Samuel Jussila Janakkalasta ja mulla on tässä siemenviljelytila ja meillä on tällainen vanha sukutila ja on siinä 11 isäntä. Se on 1687 vuodelta. Joo, eli siemenviljelyssä niin on oikeastaan kaikkea ihan laidasta laitaa, eli kaikki viljat, oikeastaan syysviljat ja kevätviljat ja sitten on öljykasveja, valkuaiskasveja ja maustekasveja, eli oikeastaan kaikki puimurilla puitavat kasvit. Mulla on käytössä tuollainen Supernova-kombi ja siinä on heinäsiemenlaatikko, eli sieltä mä kylvän pääasiassa kerääkasveja joka pellolle. Eli mulla on tarkoitus, että periaatteessa koko pinta-ala olisi niin kuin vihreänä ympäri vuoden, eli myöskin talviajan, eli mä lopetan sitten ne kerääkasvit sitten vasta keväällä. 2019 vuonna tämä kyseinen kylvökone sitten tuli mulle ja siitä lähtien olen kylvännyt sitten tällä koneella. Ja ainakin tälleen pitää sanoa, että tämä kylvökone niin on varsin yksinkertainen niin kuin mekaanisesti, eli siellähän ei pääasiassa ole mitään muuta kuin sähkömoottorit, jotka pyörittää niin kuin syöttöakseleita. Oikeastaan mä oon ollut varsinkin tykästynyt just tähän isopuspuoleen, koska mulla on kaikki muut koneet on niin kuin täsmäviljelykoneita jo ollut entuudestaan, niin nyt mä oon sitten niin kuin kylvänyt erilaisten määränsäätökarttojen mukaan ja se on niin kuin tavallaan tullut niin kuin täydentämään sitä mun niin kuin täsmäviljelykalustoa. Oikeastaan jos niin kuin edelliseen kylvökoneeseen vertaa, niin tässä on tietysti isommat säiliöt, mikä on mun positiivinen puoli. Ja sitten yksi asia, mikä herättää paljon keskustelua, mutta mistä mä oon niin kuin puolesta puhuja tälle niin kuin leveämmälle rivivälille. Eli tässä on niin kuin 16,7 sentin riviväli ja se tietysti pienentää vetotehon tarvetta ja kulutusosien määrää esimerkiksi. Eli pienemmällä traktorilla kulkee myöskin niin kuin isompi kylvökone helpommin perässä. Ja myöskin sitten se tukkeutumisriski ja muut, mitä suorakylvössä esimerkiksi niin kuin saattaa olla vaikka multamailla tai muilla, niin se niin kuin vähenee. Ja mulla on niin kuin koko pinta-ala on niin kuin suorakylvössä, että mä en niin kuin pääasiassa muokkaa mitään. Ja jos jotain on pikkusen tarve muokata, niin silloinkaan ei mennä sitä ihan pintamaata syvemmälle. Eli kaikki muokkaus, mitä tehdään, niin hyvin kevyesti, jos on tarvetta. Joo, tästä tehokkuudesta niin ajonopeutta on saanut pitää suurempana. Eli kun tuo työsyvyyspyörä menee tavallaan koskemattomalla maalla, niin se ei lähde helposti pomppimaan, niin ajonopeus voi olla korkeampi kuin mitä vanhalla koneella on pystynyt olemaan. Mulla on satotavoitteet yleensä niin aika korkeat, eli mä käytän satotasokorjausta ja mä koitan niin kuin ruokkia aina tietysti tarpeeseen, mutta jos kasvusta näyttää hyvältä, niin mä niin kuin alun perin annan yleensä sateen niin kuin oletettavasta määrästä 2/3 niin kuin voimasta niin suoraan niin kuin kylvön yhteydessä. Eli sanotaan nyt, että vaikka vehnällä niin se on noin 110 kiloa typpeä siinä vaiheessa ja sitten sellainen, niin kuin, jos se näyttää kasvusta hyvältä, niin sitten mä annan lisälannoituksen pintalevityksenä niin, että siellä on joku sellainen 150-160 kiloa yleensä typpimäärät niin kuin kokonaismäärältään. Isojen satojen kautta niin kuin mä pyrin niin kuin tässä niin kuin kehittämään tätä tilaa niin aina vaan parempiin niin kuin satoihin tähtään ja sitä kautta myöskin just nämä ympäristöarvot. Ja sitten suorakylvö on erittäin tärkeässä roolissa, että siellä pellolla ei niin kuin turhaa kuluteta sitä polttoainetta, vaan niin kuin mielellään ollaan vaan se kylvö kertaalleen koneella siellä ja sitten ruiskulla seuraavan kerran oikeastaan. Ja sitten syksyllä puidaan, niin se on niin kuin se päällimmäisin ajatus. Kaikkiin koneisiinhan tulee jollain aikavälillä jotain sanottavaa, niin sit se, että se huolto ja sitten se tuki on niin kuin lähellä, niin se on ehdottomasti plussaa. Mulla on itse asiassa sellainen nyt ollut ajatus, että mulla on niin paljon kaikkea muutakin työtä, että mä oon niin kuin vienyt ihan suosiolla kylvökoneen niin joka vuosi huoltoon. Eli pojat hoitaa sen siellä keväällä mulle siihen kuntoon, että mä pääsen suoraan pellolle. Syksyllä ennen niin kuin talvia ja lumia, niin mä tietysti huollan niin kuin itse sen siihen kuntoon, että se ei ole aivan törkyinen, kun sen tuonne talliin pistää, mutta ne on niin kuin pääsääntöisesti niin kuin kaikki isommat huollot ja muut, niin mä teetän ulkopuolisella, eli ihan tumen huollossa. Oikeastaan kenelle lähtisin suosittelemaan konetta, niin olisi varmaan sellaiset, jotka haluaa tietysti siihen niin kuin tehokkuutta, eli kun säiliökoko on, niin kuin iso, niin se tuo tehokkuutta ja ajonopeutta voi pitää suht korkeana. Ja sitten lisäksi se, että jos haluaa näitä niin kuin erilaisia täsmäviljelytekniikoita lähteä suorittamaan, esimerkiksi määränsäätökarttoja ja niiden pohjalta ajoa ja muuta, niin siihenhän tuossa on valmiudet niin kuin suoraan. Eli tällaiseen niin kuin ehkä
ehkä nykyaikaiselle viljelijälle, joka niin kuin haluaa ehkä hypätä siitä mekaanisesta koneesta niin kuin seuraavalle tasolle.